Moi, mä oon Laura ja mä kirjoitan Timantteja kynsillä kynsiblogia ja mä ajattelin tehdä mun ensimmäisen kynsivideon, joten katsotaan mitä tästä tulee. Mä aloitan suojaamalla mun kynsinauhat ja ihon Glisten Glown Control Alt Deletellä eli nestemäisellä lateksilla. Laitan sitä aika laajalle alueelle, kun teen liukuvärin, niin sitten ei tarvitse puhdistaa ihoa niin paljon lopussa. Kynnelle mä laitan ensimmäisenä aluslakon, tällä kertaa Essencen Studio Nails Pro White-efektiä. Ja jos ihmettelette mikä toi vaalea läiskä mun kynnessä on, niin se on paikka, sillä mun kynsi lohkesi joku kuukausi sitten vähän tosta reunasta ja mä en halunnut lyhentää sitä, joten mä päätin paikata sen. Aluslakon kuivuttua lakkaan liukuvärin pohjaksi yhden tasaisen kerroksen Essencen valkoisella, jotta ne värit sitten erottuu paremmin, eikä niitä sitten niin montaa kerrosta joudu laittamaan. Tässä mä testaan varovasti sormella, onko valkoinen lakka jo tarpeeksi kuiva, että pääsisin aloittamaan liukuvärjäyksen. Käytän tähän liukuväriin 3 eri Pictura Polishin lakkaa, New York, Bardot ja Cherries. Liukuvärin mä teen ihan tollasella perusmeikkisienellä, jonka mä kostutan vedessä. Kosteeseen meikkisieneen se lakka ei imeydy niin hyvin, joten se lakka siirtyy paremmin kynnelle ja lakkaa ei mene myöskään niin paljon hukkaan. Mulla on lakkausalustana Ubercheekin silikooninen Ubermat ja tässä on kivat tollaset kynnen kokoiset mallit, joihin mä aina lakkaan ensimmäisen kerran liukuväriin käyttämäni lakat ja sit painan sen sienen siihen. Tälleen mä saan helposti noin mun kynnen kokoiselle alueelle lakkaa ja sopivan kokoiset raidat siihen sieneen. Mä lisään kuitenkin saman tien sieneen lakkaa, koska siihen alustaan tulee kuitenkin niin vähän, että kynteen ei olisi siirtynyt mitään. Sitten vaan tuputtelen lakkaa kynnellä ja lakat saa tosiaan mennä siinä sienellä jo hieman päällekkäin, että siitä tulee nätti liukuefekti. Mä tosiaan jouduin laittamaan 5 kerrosta liukuväriä tai tuputtelemaan sitä, sillä Bardot ja Cherries oli niin vaaleita lakkoja, että ne ei meinannut millään erottua tosta valkoisesta. Halusin lisätä lakkaukseen vähän holokimallusta China Glazin Fairy Dustilla. Lakkasin jokaiseen kynteen yhden ohuen kerroksen sillä. Holohippujen kimallus ei meinannut näkyä kunnolla siinä valossa, missä mä lakkasin, joten yritin tuoda sitä puhelimen valolla pikkasen esiin. Sitten päästään mun lempivaiheeseen nestemäisen lateksin käytössä, eli sen pois repimiseen. Toi tuntuu oikeasti niin mukavalta repiä pois, vaikka tällä kertaa se temppuilikin mun kanssa, eikä meinannut irrota mun iholta kunnolla.
Kynsinauhoille päätyy aina kuitenkin pikkaisen kynsilakkaa ja lateksiakin olin se levittänyt sen verran kapealle alueelle, että senkin yli päätyi hieman. Joten ylimenneet sotkut siistin ohuella siveltimellä ja asetonittomalla kynsilakan poistoaineella. Leopardin pilkkuihin käytän Gynatricotinin hopeista lakkaa. Laitoin sitä Ubermatille pienen pisaran, jotta sitä on helppo ottaa dotting toolilla. Mä en halua kuitenkaan peittää koko liukuväriä, joten teen vaan kynnen reunaan ja kärkeen epämääräisesti pilkkuja. Pilkkojen reunat teen Color Aliken mustalla leimauslakalla, jonka unohdin näyttää kameralle, ja pienellä dotting toolilla. Viimeiseksi päälle pikakuivattavaa päällyslakkaa. Mulla on tällä kertaa Caesar-merkkistä. Kannattaisit oikeasti varaa, ettei vahingossa levitä noita mustia osia leopardin pilkuista, sillä ne leviää aika helposti, kun vetää liian monta kertaa samasta kohtaa tuolla pikakuivattavalla. Kynnen kärki kannattaa myös lakata päällyslakalla, jotta lakkaus kestää pidempään kynsillä. Ja sitten on valmista. Kiitos, että katsoit mun ensimmäisen kynsivideon ja toivottavasti me nähdään ensi videossa. Laitan kuvia kynsistä mun blogiin ja linkki löytyy alhaalta. Heippa!